No niin, tervetuloa seuraa jälleen pitkästä aikaa. Tässä jaksossa katsotaan läpi, miten iskari huolto tapahtuu. Tämähän on spesiaali hommaa, mitä ammattilaiset tekee. Lähdetään liikkeelle tuosta iskarin poisotosta. Sitten viedään tuonne pajan puolelle se ja katsotaan, miten monen perushuolto tapahtuu. Mulla on tosiaan tässä nyt tämä oma RE-dokkeri. Ja otetaan siitä tämä kyppiläinen irti. Siinä on oikeastaan sama palikka, mikä Raveessakin muun muassa on lisäsäiliöllinen kyppi. Hittala ja noppela sijäjällä ja sitten paluuammennuksen sijäjällä. Iskarihan pingottuu tänne vähän niin kuin tiukkaan silloin, kun meillä on rajoitinremmi kiinni. Eli ykköshommanahan meidän pitää tietysti rajoitinremmi ottaa poikki. Ja siihen käypi 13 milli hylsy ja toiselle puolelle sitten samanmoinen lenkki. Meillä on tuolta tuo mutteri otettu poikki. Tämä asento on ollut ihan hyvä, mutta nyt meidän pitää kääntää tämä keleikka takaisin niin sanotusti pyörille, että suohan tuo pulttisipasto tuolta poikki. Se ei vielä lähde tälle, että sitä ei jaksa painaa tuota telastoa sen verran kiinni, että tämä löystys. Sieltä se pultti lähti pois. Tämä on tärkeä piste talteen. Tuossa se on tallessa. Se ei ikinä häviä tuosta. Nyt lähdettäis iskarin irrotukseen sitten. Ja totta tosiaan, niin ylä- ja alapiasta kiinni tietysti. Yläpiä etupuki yläosassa, alapiä sitten telaston alaosassa. 17. Lenkki ja räikkä. Hyvät välineet tää homma. Ja minä otan aina tämän yläpulti ensin, kun se tuntuu jotenkin aina vastustavan enempi. Näin se kylmillä työkalulla. Kyllähän se maistuu aina tämä homma. Mutta tämmöistä se keleikkahomma on. Holokki, yläpiä holokki talutta ennen kuin se häviää. Alapiassa sama homma. 17 se käypi tännekin. Näin se lähti tämäkin. Katoppa tieltä, kun tullaan hyvä iskari, mitä on varmasti hyvä ruveta huoltamaan. Ei ole jäätä eikä mitään. Ole hyvä. Viimeisen päälle. Nyt meillä on iskari saatu tähän ruuvipenkkiin kiinni vähän niinku työvalmiutta ja tässä sulla on katseltu jo kamaat valmiiksi, mitä tähän tarvii. Aika isolla lähdetään liikkeelle tuosta. Joo, se on kyppi tiukassa. Mistä me lähdetään liikkeelle? Otetaan toi painetilan toi ruuvi auki löysille vaan sen takia, että se on sitten helpompi tuota painetta ruveta laittamaan. Joo. Ei ole jumissa, ei tarvitse avaimilla pitää kiinni ja sitten vaan varovasti auki ja vuodatetaan paine täältä. Ei ammuta tätä helvettiä niin kuin normaalisti. Paljonko teillä on painettu? Kypissä on 20 paria, mutta se vaihtelee aina iskarista kympistä johonkin pariin kymppiin. Joo, ja se oli typpe. Typpe on. Puhasta typpe, hyvä. Sen jälkeen tuohon pistetään special tuuli, ihan normi pultti erikoiskierteellä. Napuloja alaspäin, saadaan toi lukkorengas näkyy. Sitten tuo paikalle, niin saadaan vejettyä tää painetilan kans pois. Tätä kun vetää ja kitkuttelee, niin O-rengas tulee kivasti sieltä ohi. No noin. Nyt katsotaan, siellä näkyy välimäntä. Elikkä tässä välissä nyt on meillä se kaasu. Kaasu on tuolla ja tuolla välimäntä. Ja nyt taas, kun ollaan fiksuja, niin kun nämä on yleensä vähän jumissa, niin avataan tuo ruuvi, jos se lähtee auki. No. Okei. Sitten otetaan jousi pois tieltä. Elikkä se kaasuka ei ollut sen isompi määrä, kun pikkusen suhahti vaan oli siinä. Joo, ei se yleensä paljon vaadi. Tässä tilanteessa, jos ei ole oma, niin katsotaan mitä vaaran, niin vaan puranttia ja haluun, niin esijännitykset näytetään ylös. Niin saadaan samoin.
Eli mitä me tarkalleen ottaa nyt vaihdetaan tämmöisessä huollossa? Öljyt ja... Öljyt ja katsotaan, että kaikki liuut on kunnossa ja laitetaan rasvaa niihin paikkoihin, mihin pitää. Ja... Että se tulee toimimaan se iskari hyvin tulevaisuudessa. Paljonko se semmoinen järkevä huoltoväli on? Se vähän riippuu, että miten kuski ajaa. Mutta se yleensä rupeaa tuntemaan, että kun iskari rupeaa, pintaherkkyys häviää ja se rupeaa tahmumaan tai muuta vastaavaa, niin sitten kannattaa huoltaa, mutta itse on huoltanut 3 tonnin välein, että jos ajaa reittiä. Joo. Ja uudessa kelekassa uudet iskarit tietysti vähän aikaisemmin ensimmäisen kerran, kun joo, niin sieltä lähtee puru liikkeelle. Niissä kun tuota, on sitä mujua irto vähän enemmän, tietysti nykyiset iskarit, missä on kasvimapinnoitteet ja muu, niin niissä nyt ei irto niin paljon, että niillä voi vähän pidempään ajaa. Ja tämä on nyt kumpiko sieltä? Tämä on nyt niin kuin nopea meno vai menossa? Nopea meno vai menossa. Tämä iso punainen, mikä tarvii. Joo, hylsyn tai tuon lenkkiä on vaan. Se on kypissä, se on 17. Joo. Ja sitten pyöritellään nämä kaikki auki, että on helpommin purkaa, että saadaan tuota nesteet virtaamaan täältä säiliöltä tuonne männän puolelle, kun nivitään se kohta irti. Eli puhutaanko aina klikkeristä, kun pyöritellään noita talttapia meisselillä näitä ruuvia? No periaatteessa joo, kun se sanoo tuommoisen klik. Niin, niin. Siinä on semmoinen kuula. Ja tuo on nyt hidas vaimennus, tuo mitä joo, sä pyörit. Joo, se on hidas menovaimennus. Hidas menovaimennus, okei. Okay. Noin, mutta voi jaottaa sitä. Ja katsotaan kummasta lähtee auki. Lähti oikeastaan. Joskus jos se lähtee täältä auki, niin sitten vaan näillä lukihteen sen tuohon runkoon, niin saa turva auki. Tää öljy sulla. Aina voidaan tuolta sitten katsomaan, että minkä väristä öljyä sitä on. Vähän tuo on alkanut sammeltumaan, mutta ei näytä kovin pahalta. Vähän on kosteutta päässyt pikkasen ruosteen alkuun siellä. Ihan hyvä, että huolitti. Sitten otetaan vielä tuo välineen tuolta pois. Tähän on semmosia hienoja työkaluja, mutta itse olen huomannut, että vähän malttia ja mitkuttelee, niin lähtee ihan tämmöisellä piheellä. Nyt kun ollaan tuossa reunalla, O-ringas on taas siinä, niin käännellään varovasti. Sieltä se tulee nätistä. Tämän verran pitkälle mennä, että mä otan ton yli. Syystä, että minä näen, että jos siellä on jotain, jos siellä on jousia ja muuta, että jos se on tuota... Onks tiukassa? Ei vissiin normaalisti noin tiukassa tarvis olla. Joo, se voi olla, että ei ole avattu tätä huollossa ja laittu rasvaa orenkaisiin. Ahista. Täällä on sitten paljon pientä dingeldangelia. Voi helvetti. Sitten voi laittaa se tähän special telineeseen valuun. Joo, onko tämä kypi hyväksymä tämmönen teline? Joo, tonni, joo. Päästään tänne käsiksi, että katsotaan liuut, miltä ne näyttää. Tässä voi jo ekana katsoa, että onko niin läpikulumia, näyttääkö tasaiselta. Niin, tää näyttää hyvältä, siellä ei ole mitään läpikulumia. Ei onko tämä joku tiiviste sitten vai? Tää on niin liuku ja tiiviste samassa. Tää on niin joku teflonia tai mitä häntä nyt onkaan. Että okay. Tää niin tiivistää tämän niin männän siihen sylinteriin siellä. Joo. Niin se näyttää hyvältä, sille ei tarvitse tehdä mitään, voi olla tyytyväisiä siihen. Napataan tuosta kypin toisella työkalulla simmit pois. Sitten saadaan tämä täältä. Ja täältä sitten kanssa katsotaan, että onko toi liuku tiiviste, niin onko se ehjä, onko sillä kulumaa. Tässä näyttää olevan tosi hyvä, ei ole niinku mitään puolittaista kulumaa. Tiivisteen huulet näyttäisi olevan ehjät ja ei ole tänne päin vuotanut mitään. Eli... Mitä no, näyttäisi olevan hyvä? No jos on semmoinen tilanne, että iskari vuotaa öljyä ihan ulkoisesti näkyy, niin mikä tiiviste sieltä on todennäköisesti mennyt? Onko se tuo? Sieltä on mennyt sitten tämä. Tämä on se korkeapainetiiviste, mikä on tällä puolella. Tämä on todennäköisesti mennyt. Okay. Tämä on niin sanotusti niin kuin paskatiiviste, eli se pyyhkii aina tästä männän varresta ne vedet ja sitten noi lumeet ja jäät pois.
sitten kun iskariin menee jäätä ja muuta, niin sehän menee tästä välistä. Muiden välistä menee pieni jääkökkäre tuonne. Niin, okei. Okay. Ja pre-cleaneri ja paineilma on se metodi, millä tämä hoidetaan. Niin, joku saattaa jollakin muulla tavalla tehdä. No. Sitten vaan jokainen osa käydä läpi. Ja mielellään O-renkaat irti, että saadaan tältä O-renkaan alta. Mitä meillä siellä on? No onneksi ei ole mitään pahaa. Eli nyt kun ollaan putsattu tää, niin katsotaan, että tämä iskarin sisäpuoli, niin se on siisti ja siellä ei ole semmosia niin kuin pystynaarmoja ja kulumia. Koska muuten meidän pitäisi vaihtaa sitten tää jompikumpi näistä tuupeista, niin tämähän on täysin kunnossa, että siellä on voitelu pelannut ja ei ole mikään mennyt läpi sieltä. No miten tähän sitten saisi varaosio, jos mietitään vaikka tässä sylinterissä olisi pitkä nuormu tuolla, niin no mennäkö koko paska vaihtoon? No ei, tämähän on niinku irto-osa tästä, eli sinulla ei tarvitse tätä päätyrunkoa vaihtaa, että tuommoisen putken vaihtit, josta voi olla vaikka käytettykin. Okei, ja tämä lähtee kanssa irti. Joo, tuosta. Se tuosta lähtee kiertellä irti ja tämä on yhtenäistä. Ja sitten nämä kaikki sisuusosat täälläkin, niin nehän ruuvautuu irti tuolta, jos joo. Tarve, mutta nämä nyt harvemmin menee sitten. Sittenkö kassaan pää? Joo. Tasaanpäin. Meillä on kaikki O-renkaat on putsattu ja irti, niin ne on takas paikalle. Teflonin liuut, niin esiviritetään niitä vähän, niin ne pysyy sitten kivemmin näissä purissa. Noin, O-renkaat paikalle. Eli noita O-renkaita ei välttämättä tarvii uusia, jos niissä ei mitään vikkaa ole. Joo, O-renkas on täysin toimiva, jos se on pehmeä, tuntuu kynnellä pehmeältä. Siinä ei ole uria, viiltoja, sitten tämä männän alumiinipohjan siisti. Mutta jos O-renkaassa on tämmöistä, niin tämä on täysin pilalla. Joo. Että silloin varmasti menee näistä pienistä urista, menee öljy läpi, niin tämä on pakko vaihtaa. Okei. Okay. Joo, sitten kun ruvetaan lyömään nippuun, niin aina kun O-renkaat menee omiin paikkoihin, niin kumihan nahkeita, niin siihen kannattaa aina laittaa rasvaa. Niin se liukuu paremmin, ei mene rullalle, ei leikkaannu, eli et siihen ei tule sitten vaurioita. Siellä on vähän rasvaa ja hyvä, ettei unohdeta, koska täällä sisällä on täällä kanssa yksi O-renkas, mikä menee tosi ohuiseen paikkaan tuohon, niin se pitää muistaa. Siellä on taas pikku rasva näillä. Mutta ei liikaa rasvaa, koska jos on liikaa, niin se menee sitten niihin pikkuaukkoihin ja sitten käypi huonosti. Nää on alumiinia, eli ei tiuka. Otetaan hetkiseksi tuo pois. Niin, tääkin on semmonen, että minä laitan vähän tänne rasvaa. Mutta rasva ei ole mitään semmoista, mikä niinku... Tää on vaan hyväksi O-renkaille. Mutta tää ei ole niinku kovin hyvä voitelu. Mutta ne on niinku... Nää liuvut on jotain teflonia, että niihin ei tarvitse voiteluainetta. Tää ei saa laittaa liikaa, koska tää rasva, jos se lämpee, niin se saattaa jopa aiheuttaa leikkautumisia. Niin, että sitten rasvasta itsestä loppuu ominaisuus. Joo. Ja sitten kaikilla hienolla iskariukoilla on semmonen bulletti tähän, mulla ei oo, niin me ei ollut vähän käsin tunnustelemaan, että Stefan huuli ei mene nurinpäin, kun laitan kyllä paikalle. No nyt kun siinä on pikkusen rasvaa, niin se liikuu paljon kivemmin. Sitten vaan. Simmipakka paikalle. Tossa jos on joku muu joskus huoltanut iskareen, niin tästä vähän varmista. Silleen tässä on tämmösiä pikkurikkoja, että näitä on riittävän määrä, että tää mutteri ei pohjaa semmoiseen osuuteen, missä ei ole kierrettä. Elikkä tässä pitää olla kierrettä riittävästi näkyvissä, että se mutteri niinku puristaa tai koko pakan läjään, eikä pohjaa ennen johonkin metalliin. Okei. Mutta se on... Sen näkee, että tätäkään sitten, en muista paljon tuo momentti, että se on tuo. Näyttää joku 20 nyt niillä. Se taisi olla jotain, että semmoista. Noin, nyt se onhan toi tuo. Välillä on tämän pikkasen. Kanssa raskuun. Tuo me kyllä
yhdellä sen verran, että on kivempi laittaa. Kun lama-ajan pajaa eikä semmoisia hienoja kuppeja, mihinkä öljy valuu, niin pitää olla tämmöinen. Niin se on mullakin. Lama-ajan vehkeellä mennään aina eteen. Sen jälkeen mulla on klikkerit täysin auki, eli öljy pääsee virtaamaan vapaasti tosta. Menee vähän niinku ilmaan tätä kautta tuon välikohan. Kaavetaan täyteen. Ui, eli yli. Sen jälkeen kallistetaan, että mahdollisimman suuri määrä ilmaa pääsee pois. Ja sitten varovasti painasta, ettei lennä silmille. Ja sitten nopeasti pohjaan. Niin nyt se periaatteessa ilmas niin kuin tämän tonne. Okei. Sitten vaihtaan tää tonnin työkalu. Nyt päästään sitten siihen ilmasvaiheeseen. Nohdetaan ylöspäin. Millä sinä mittaat, että sinne tullaan oikein mieleen? Sitä pitää laittaa sen verran, että se tulee yli sitten, kun on tarve. Laitetaan kiinni. Niin joo. Elikkä, kun se pitää olla, siellä ei saa olla yhtään ilmaa. Tai ei saisi olla yhtään ilmaa syystä, että ilma on kokoonpainuva kaasu. Ja se sitten muuttaa sitä vaimennusta, koska me halutaan niin kuin vaimennusta. Okei. Okay. Nyt ollaan katsottu, että meillä on bleedi täysin auki. Sen jälkeen tuo vaan, niin huomataan, että bleedistä rupeaa tulemaan tuota. Ja ruvetaan painamaan, niin sieltä tulee kuplaa ohi. Hivallasti alas ja rauhassa. Ja ei vetä niin pitkälle, että se bleedi tulee taas näkyviin, koska se vetää sitten lisää ilmaa. Tätä suoritellaan muutamia kertaa, joten niin pitkään kuin tulee ilmaa. Nyt ei tullut ilmaa sieltä. Ei näyttänyt tulevan, niin nyt sitten ilmataan vielä, kun meillä oli simmipakko auki, niin jokaisen simmin väliin on voinut jäädä ilmaa. Niin tämä ilmataan totta kai sillä tavalla, että avataan simmipakko. Nyt sinne tuli vähän kuplia, eli jokaisen simmipakan välistä tuli ilma. Mitä tapahtuu, jos sinne jää ilma? No se periaatteessa se iskari käyttäytyy vähän hassusti. No niin, nytpä sillä ei virtauksena näy mitään ilmakuplia. Hyvä, sen jälkeen aletaan paras vaihe. Täytään tää aivan piripintaa. Ja nyt edelleenkään vedetä sitä sen verran, että että noi ilmaisaivot ei tuu näkyviin tai bleediaukset. Vähän top offia. Ja nyt meidän tarkoitus on laittaa tuo turpamutteri, niin saada tästä välistä kaikki ilmat pois. Täällä on pieni ilmaisaukko. Nyt sitten sieltä tulee kaikki ilma tosta välistä pois. Noin. Ja sitten vaan otetaan ruuvaamaan kiinni. Eli kaikkein oleellisinta on, että ei jää ilmaa yhtään tuonne. Joo. Se helpottaa sitä, että se iskari toimii niin kuin se on simmattu. Ja vaikka on saatana iso avain, niin siinä alumiinikierteet, millinen kierren ei tuota tiukemmin. Nyt sitten meillä alkaa olla aika hyvin homma handlussa, mutta meidän pitää vielä välimennän korkeus tsekata. Se on jokaisessa iskarissa vähän omanlaisessa. Tässä se oli jotain 50, mitähän se olikaan. Täällä on välimennässä on toi ruuvi, mikä me otettiin löysälle, niin nyt se lähtee kivasti auki. Kaavetaan öljyä sinne, että ei varmasti mene ilmaa. Eli tuo öljy nyt ei jää tuohon? Ei. Se on vaan niinku... Se on vaan sen takia, että itse kohta näkyy, sieltä tulee ilmakuplia. Eli vaikka me niinku ilmattiin, haettiin sille, että ei ilmaa jäisi, niin kyllä sinne vaan jonnekin jää pikkusen sitä. Niin saadaan ne kaikki pois. Ja sitten se välimennän korkeus, että mitä se
speksit sanoo, niin siihen korkeuteen se laitetaan. Se pitäisi ihan painamalla liikkua sitten. No. Eli tuo on joku tehasarvo nyt, minkä valmistaja antaa? Joo, joo, sitä löytyy, netistä löytyy niitä arvoja. No voiko tuolla pelata jotakin, että pistää enempi tai vähempi siihen? No, myös teoriassa pystyy, koska jos sulla on tällä pienempi tilavuus, niin pienellä liikkeellä siinä paine nousee paljon nopeammin. Mm. Eli periaatteessa pystyy, mutta minusta siinä lähinnä tärkeintä on se, että se ei saa missään tapauksessa niin kuin pohjata tänne. Eli se ei saa olla niin korkealla, että kun se liikkuu, että se osuu tohon, koska sitten siinä on mekaaninen yhteys ja sitten lentää jotain irti sieltä. Nyt me ollaan se siellä ja nyt mikä on taas tärkeää, niin siellä on pieni O-rengas alla. Niin vilkastuu, että se on paikallaan. Siellä näkyy siinä tuossa keskellä O-rengas, tommonen musta, se on paikallaan. Nyt voidaan sitten pujottaa tuo tunne. Kiinni. Tämäkin on vähän silleen, että noi periaatteessa ne teflontiivisteet niin kuin tykkää olla ilman, mutta minä olen aina jättänyt vähän öljyä sinne syystä, että se siirtää niin kuin sitä teflon renkaista lämpöä tähän. Sitten laitetaan, koska O-rengas on taas vähän rasvaa. Kukko rengas varaukkaa silmiä. Joo. Ja siellä kuitti. Nostaa se tuohon ylös. Että saadaan sitten vaikuttaa kaasut ilman. Onko tähän nyt se momentti, että niin pitkään kun naksahtaa ja sitten puolikierrosta takaisin? Joo, mutta se pitää ottaa se puolikierrosta tosi nopeasti, että se ei kerkeä älytä, että se on hajonnut. Joo. Tää otetaan täältä turvaan, se aina lentää helvetti, kun laittaa takaisin. Noin. Eli periaatteessa nyt ollaan siinä pisteessä, mihin jokainen kotikokki pystyy iskarihuollon tekemään, että tähän ei tämän kummempia menetelmiä tarvii. Riippuu iskarista, mutta oot oikeassa. Kyppi on millimitoilla, että kaikkihan avaimet on millään, mutta sitten jos on foksia tai evansia tai muuta, niin sillä sitä on vähän erilaista. Eli seuraava vaihe on se kaasun laitto, ja sitä tuota kalustoa ei välttämättä joka keittiöstä sitten löydy. Ei, mutta nyt on tosi hyvä, kun on typpipulloja saapi niin kuin ostettu omistuspulloon. Nämä kaikki muut, niin kuin venttiilit, mittarit, nämä niin löytyy vaikka Epausta tai jostain. Ja neuloja totta kai saapi apteekista. No. Me käytän 0,5-15 paksuvelta olevan neulaa, niin se menee hyvin tuosta läpi, mutta se ei sitten liikaa vaurioita sitä kumia, että se jäisi vuotamaan. No. Eli tässä nyt tuolla on semmoinen kumituhvelo, minkä joo, läpi sinä työnnät neulan sinne kaasutillaan ja sitten joo, pistetään sinne pikkupaine. Joo. Ja sekin on valmista ja sitten määrittää, että paljon se paine on. Niitä löytyy. Kypissä se on 20 baaria. Tai näissä kypeissä. No. On olemassa sitten muita kyppejä, missä ei ole. On vähän matalammat paineet. Myös dockereissa. Jos me ollaan tehty huolta täysin oikein, niin mikään ei lennä silmään ja mistä ei rupea kuplimaan öljypojasta. No, nyt siellä sivusta katsotte on 200 paria ja vetää neulavarausta pois. Korkki takaisin kiinni. Ja nyt sitten tässä vaiheessa on hyvä testata se, kun kaikki klikkerit on auki, että kun iskarin vars menee sisälle, niin tämä välimäntä ei pohja. Niin sen tuntee ihan tavalla. Painaa iskarin sisälle, meni siististi ja tulee nätisti ulos.
Okei. Okay. Tuosta voi ihan katsoa, mitä klikkeri vaikuttaa. Eli nyt pistetään se ohivuotoventtiili kiinni, eli kansankielellä paluuvoimennuksen säätö. Niin, mutta mulla ei ole niin paljon painoa, niin kaksi auki. Kaksi auki? Niin. Niin no. Onpa tiukan näköinen. Joo, riittääkö mussa paino? Hittaasti mennään, mutta vänki. Mutta kun äsken huomattiin, miten se sitten palautui. Mm. Eli nyt se vaikutti menovaimennukseen. Ja joo. Nyt kun saadaan toi uimalla elopanolla pois, niin se vaikuttaa paluuvaimennukseen. Joo, okei. Okay. Eli paluuvaimennus ei todellakaan vaikuta paluuvaimennukseen, vaan myös puristusvaimennukseen. Niin, just näin. Kyllä. Loistavaa tieto. Joo, ja nyt sitten kun ollaan taktisesti mitattu mitat ylös, niin varonivan puranti mieltymiin tuota klikkeriasetuksiin ja jousen esipaineisiin tuota, laitetaan iskari ja putsataan vielä kerran kaikki irtoilin pois. Tämä on kiva, kun ollaan röhnätty öljyä tänne. Mm. Sen takia en äsken puhuistin, että tämä pyörii käsiin nyt kivasti. Ollaan iskannut mukavuuden halun. Ei tarvitse avaimilla pyörittää, että voi ihan. Ja nyt sitten iskareissa aina melkein, tai mitä minä olen huoltanut, niin kaikki lasketaan kiinni tuota asennosta. Eli härdille kun on ruuvattu, niin se on niin kiinni. Joo, niin. Kun iskarissa on se S ja H tuolla. Joo, täällä just näkyy. Mm. Niin, syystä, että se, koska sehän et voi tietää, että jos neula menee niin kuin aukosta tarpeeksi pitkälle, niin sehän saattaa olla ensimmäistä vaikka 5 naksua, niin se ei niin kuin vaikuta siihen vaimennukseen mitään, koska se aukon halkas ja niin kuin ei muutu mihinkään. Mm. Mutta jos se vedet kiinni, niin se on aina kiinni. Ja siitä kun lähdetään aukeamaan, niin se aina tietyn perään aukeaa sitten. Kyllä. Niin sen takia aina kiinni ja siitä sitten aukeaa. Joo. Mutta siitäkin on montaa koulutuntoa. 8. Ja tääkin on, että kiinni, otetaan ensimmäinen, siitä lähdetään sitten. Ja tässä sitten lasketaan tota, tää niinku jännittää sitä tai lisää jousen esijännitystä. Mm. Mikä oli se jous näkyy siellä. Mitä on sitten kierroksina, että puoli. 1. Pikku pry cleaner pesuut lopuksi. Joo, niin ei kurantilla jätty. Näpit paskan koskee. Onneksi nuo kädet on tottunut tekemään töitä. Semmonen iskarin pajoitus oli se. Tässä on tosiaan vaaranivan puranti iskari, mikä on nyt huollettu ja tehtiin aikaisemmin tämä minun tässä oli pikku vikaa, tuo lenti tuo alasilmä helvettiin tuossa, niin mä olin sen takia pajotettavana ja tämä oli mulla lainassa, niin pistetään se tuo hellästi. Ja ruvetaan tämä minun keppi nyt laittamaan paikalleen sitten tuonne telastoon. Ja tämä iskarihan tullaan niinku näin päin. Ja tämä alasilmä tullaan tässä tapauksessa ylöspäin, että sitä pystyy sitten tieltä vielä säätämään. Ja takaisinpäin asennuksessa samaa toisinpäin kuin purkuvaiheessa. No niin, siinäpä on meillä iskari paikalla huolettuna, rajoitinreimi paikalla, takapuki iskari ja nyt ei huolettu sen kummemmin. Kelekka alkaa olla tuossa ajovalle nipussa.